Morjensta. Ja sehän on keskiviikko jo iltapäivän puolella pitkällä. Olette nähnyt nyt aamun tuluva video. No jokuhan se oli jo kommenttikenttään tiennyt, että minnekin sitä tullaan iltapäivällä. Täällähän sitä ollaan. Korkeakosken luonnonsuojelualueella. Siellä näytti taas vähän. 1890. Vanahoja. Tästä löytyy netistä lisää tietoa, kun pistää Korkeakoski. En ruppe lukemaan tuota. Lähettähän tuonne itse kahtomaan tai koskee. Mitä se on hakuaattu? Onko vesi irti? Kuulostaa ainakin sille, että vesi on irti. On täällä vähän lunta ja liukasta voi olla. Melko jytinä kuuluu. Tuolla näkkii kansana, sieltä se tulloo se vesi. Yritettähän selviytyä, että teillä on liukasta nyt. No ihan jäätiköllä vielä nämä. Lähettähän kahtoon. Pysykkihän kanavan. Joo. Ihan taas mitä se tuo. Vaan melekonen jytiin. Joo, nythän sitä ollaan jo vähän täällä äänellä, mutta vesi on irti. Tänäänpä sotaan vähän tuolla toisellakin kameralla ja Roneella otan sitten vähän videoon, niin jäätte työkkiin. Pysykkehän kuulolla. Joo, otetaanhan teidät käymään katsomassa koskeen. Se vaan valtava. Mutta jatketaanhan matkaa täällä liukasti, niin minä paan teidät vähän kiinni.
Joo, nythän sitä ollaan lähdössä poikki. Hieno paikkahan se on. Toivottavasti onnistuu edes jotenkin video. Ikinä ei tiedä, mutta Ronaja oli matkassa. Itse ja omat kädet, että mitenkä onnistuu. Sitä Ronevidestähän ei kuulu tietysti musiikkia tai tuota ei kuulu kosken ääni. Jospa sitä jotain näkyisi. Mutta ei mitään, ollaan kuulolla ja uusilla videoilla palauttaa. Ja ei siinä. Minun puolesta hyvää keskiviikkoilan jatkoa ja morjensta.